Eli meillä on vuorossa nämä työryhmätyöskentelyjen purut, aletaan käsittelemään sitä antia, mitä nämä työryhmät nyt sitten on tuottaneet. Ja meillä on tosiaan nyt taas tämä etäyhteysmahdollisuus, eli tervetuloa sinne etäyhteyden päähänkin seuraajat ja tietysti mahdollisuus siellä sitten twiittejä laittaa tulemaan, että jos ajatuksia tai kysymyksiä herää, niin sekin kanava on taas auki. Ja ajatuksena tosiaan on, että tässä on jokaisesta ryhmästä edustajat paikalla ja käydään näiden kysymysten kautta jokaista kysymystä kerrallaan. Eli mitä on ne keskeiset asiat, mitä näissä ryhmissä nousi. Ja tosiaan nämä koosteet tulee sinne THL:n sivuille, tulevaan materiaalipankkiin sitten jatkossa, että sieltä sitten löytyvät myöskin, niin kuin kaikki muukin materiaali, kaikki nämä diaesitykset ja esitykset kokonaisuudessaan. Mutta lähdetäänkö liikkeelle nyt tästä ensimmäisestä kysymyksestä, ja toki jos ryhmän edustajilta muilta tulee jotain ajatuksia tai kommentteja, mitä nyt tässä he ei muista sitten kertoa, niin, tai mitä tässä tulee muuten mieleen, niin viittilöikää, niin tuodaan sitten mikrofonia. Ja tehdään tosiaan niin, että tätä liikuteltavaa mikrofonia nyt sitten liikutellaan teidän kesken, että varmasti siellä etäyhteyden päässä sitten myöskin kuuluu. Mutta miten hyvin mallinnuksessa on tunnistettu teemaan liittyvät keskeiset kehittämishaasteet? Aloitatko Johanna siitä teidän ryhmän tuotoksista? No, heti tässä on tällainen monitoimiaisen työskentelyn haaste, kun tiedon kulku, koska mun tiedot on tuolla koneella ja sähköposti, jonka lähetin Marjalle, ei ole tullut perille. Mulla ei ole mitään hajua, mitä ollaan kirjoitettu. Nämä asiat on sillä tavalla jotenkin hyvin. Meillä oli niin antoisaa keskustelua, että oli vaikea jaotella niitä sitten. Ja nyt en siis vaan muista, mitä on kirjattu, eli luovutan mikrofonin seuraavaksi. No, joo, meillä oli paljon heräs keskustelua näistä haasteista ja jotenkin se meidän ryhmässä todettiin, että tässä mallinnuksessa nämä haasteet on tunnistettu aika hyvin, miten tässä mallinnuksessa niitä on kuvattu, mutta ehkä sitten se jatkon kysymys on se suurin haaste, että miten nämä asiat saadaan ratkaistua siellä käytännössä ja asiakastyön arjessa. Puhuttiin paljon, että mistä löydetään ne keskeiset tahot yhteiseen arviointiin ja se olemassa olevan tiedon hyödyntäminen, niin se nousi vahvana. Ja sitten myöskin tämä, että mallinnuksesta ei ole toivottua hyötyä, jos ei ole riittävästi sitten aikaa siinä arjen kiireessä esimerkiksi tavata sitä lasta ja kohdata ja kuulla se lapsen kokemus. Meillä on täällä monta diaa, kun keskustelua syntyi niin paljon. Ehkä se jotenkin näistä haasteista, että varmaan se suurin haaste on niin kuin meillä kaikilla työntekijöillä sitten se, myöskin se oman tavallaan työskentelytavan tarkasteleminen siinä. Ja jotenkin, että kun on niistä meidän ammatti-identiteettiohjaaja ja on ehkä toimintakulttuurissa siellä omassa organisaatiossa syntyneitä käytäntöjä, mitkä ohjaa sitä meidän arkityötä, että niiden tiedostaminen ja rikkominen on ehkä sitten yksi niistä isoimmista haasteista. Sen verran vielä lisää, että esittelettekö itsenne? Marja esittelikin tuossa alussa, niin totta. Alussa, mutta kerrotteko sitten, kun mennään eteenpäin, ketä olette? Joo, päivää. Oinosen Petri, Keski-Suomen lasten ja perheiden parhaaksi -hankkeesta. Mulla oli työryhmä kolmonen, ja itse asiassa aika hyvin ollaan pystytty kiteyttämään tämä ykköskohdan kysymys, ja meillä ehkä se oli kaksi tämmöistä aika selkeää pääteemaa, minkä ympärillä keskustelu pyöri, ja yksi oli tämä luotettava aikuinen, eli se, että monitoimijaisuudessa, että jos me niin kuin päästään tällä mallilla siihen, että säilyy se pysyvä kontakti, pysyvä aikuinen siinä lapsen ja perheen elämässä, niin ollaan jo aika pitkällä, eli se niin kuin tärkeää varmistaa, että näin todellakin käy. Sitten oli me puhuttiin momentumista,
Elikkä, et vaikka meillä se malli olemassa, niin siitä huolimatta täytyy olla työntekijöillä sellaista herkkyyttä, hetkeen tarttumista. Eli hyödyntää sitä tilannetta niin, että silloin kun sen asiakas on ikään kuin valmis tekemään jotain sen oman elämänsä eteen, niin siihen pitäisi tarttua ja niin myös tässä arvioinnissa. Eli hyödyntää sitä hetkeä ja momentumia. Kiitos. Eli Meettisen Katja, läheltä tueksi hankkeen projektipäällikkö Pelastakaa lapsilta sosiaalityöntekijä koulutukseltani. Ja nelosryhmän sihteerinä toimin siksi täällä nyt. Eli ajateltiin yleisellä tasolla, että tähän on hyvin koottu keskeisiä arvioinnin tekijöitä ja viitekehystä, jos vertaa nykyiseen tapaan tehdä arviointia. Ja se tasa-arvoisuus, kunnioitus ja luottamus toisen tuottamaa tietoa kohtaan, ja että se kaikkien tuottama tieto on yhtä tärkeää, se oli se haaste, mikä on nykyisessä arvioinnissa ja mikä me toivottaisiin olevan toisiin. Se, mikä meitä mietitytti, oli esimerkiksi se, että miten pieni lapsi pystyy tuottamaan tietoa ja kuinka paljon aikuinen tulkitsee sitä kuitenkin. Tästä tulee lisää meillä muissa kysymyksissä, tuolla vielä lisää pieni lapsi tai muuten esimerkiksi erityistarpeinen lapsi. Marianne Kuorelahti, Prosos-hankkeesta hankekoordinaattori ja ryhmä Viitosen puheenjohtaja. Ja kun monialaisessa työryhmässä ollaan, niin me ensimmäisenä takerrotte, että tämä kysymys on väärässä paikassa. Tämä pitäisi olla niin kuin viimeisenä, eli me käsiteltiin tätä viimeisenä ja se hetki, mitä meille jäi aikaa. Eli me jäi tosi vähän aikaa tähän ykköskysymykseen. Mutta vähän niin kuin edellä todettiin, niin että mallinnuksessa on niin kuin tunnistettu teemaan liittyviä keskeisiä kehittämishaasteita aika hyvin. Ja se, mitä keskusteltiin, niin mietittiin, että millä lailla tämän mallin jatkuvuus ja kehittäminen sitten tulevaisuudessa. Ja keskusteltiin myös niin kuin, tiedon kokoamisesta ja miten se tallentuu ja analysoituu ja johtopäätösten tekemisestä. Ja puhuttiin myös tietojärjestelmistä, ja mitkä on toivottavasti sitten tulossa jossakin vaiheessa. Mutta todettiin, että on aika hyvin malli huomioinut nämä haasteet myöskin. Sivi Talvensola suunnittelijana Keski-Suomen sosiaalialan osaamiskeskuksessa ja kutosryhmän puheenjohtajana toimin. Ja meillä tuli myös paljon tekstiä. Yritän tiivistää. Mutta samalla tavalla kuin tässä on jo sanottu, niin ryhmässä koettiin, että tässä on hyvin tunnistettu näitä meidän ajankohtaisia kehittämishaasteita. Semmoisia asioita, mitä sit erityisesti nostettiin, oli se, että lapsilähtöisyys ja lapsen kohtaaminen, joka on äärettömän tärkeää, niin se on jotenkin hyvin saatu ja tunnistettu tässä mallissa. Lisäksi koettiin hyvänä, että tämä malli ottaa huomioon myös perustason ja lapsen luonnolliset ympäristöt. Ja semmoisena erityisenä nostona vielä todettiin, että on hyvä, että tähän saa osallistua siinä määrin, kun haluaa, noin niin kuin lapsen kannalta. Mä unohdin esitelläkin itse. Eli Liukkosen Johanna tosiaan tästä Keski-Suomen LAPE-hankkeesta ja kehittämiskoordinaattori. Ja nyt sitten keksin ongelmaan ratkaisun, että seison täällä ja sitten puhun täältä silloin, kun on mun vuoro. Ihan noita samoja asioita paljon meilläkin puhuttiin. Ja voisin vaikka täältä sellaisen asian nyt vielä, mikä meitä puhututti paljon, on se, että jos lapsen näkökulmaa tai perheen näkökulmaa tai ylipäänsä kenen tahansa näkökulmaa tässä monitoimijaisessa arvioinnissa miettii, niin kuka on aina sitten se prosessijohtaja ikään kuin, että kenellä on viime kädessä vastuu, jos on monia palveluita ja on sairaanhoidosta joku tai lastenpsykiatrialta esimerkiksi, ja sitten on lastensuojelusta, ja jokaisella on tietenkin se oma vastuu siinä koko paketissa sitten, niin se voi olla hyvinkin hämmentävää joskus, että kuka sitten sanoo viimeisen sanan ja miten aina ratkaistaan sitten niitä kinkkisiä tilanteita, että kenen näkökulmasta sitten vastuu aina menee. Haluatko jatkaa sitten tästä seuraavasta? Haluan ehdottomasti, kyllä. Eli mikä on tuossa mallinnuksen sisällössä
me hyödyllisintä ja ensisijaista. No, monia asioita tuli, voisi vaikka nostaa tuosta, että kun on kerätty sitä tietoa jo ennalta, niin ei tarvitse kaikkien aloittaa alusta. Yksi asia, mistä paljon puhuttiin. Ja toisaalta toi, että eri toimijoiden saumaton yhteistyö on todellakin tavoittelemisen arvosta, niin kuin tässä aamupäivällä jo kuultiinkin, miten se palvelee sitten lasta ja perhettä, kun yhteistyö sujuu ja tieto kulkee. Ja ehkä se sitten vielä voisin tässä sanoa, että miten tärkeänä on nostettu tässä se lapsen näkökulma esiin, lapsen ääni ja lapsen osallisuus ja ensisijaisuus, niin siitä puhuttiin myös paljon. Joo, no paljon samoja asioita, mitä Johanna tässä kuvasi, se lapsen tiedon ensisijaisuus ja se luottamuksen rakentaminen tämän arviointityöskentelyn pohjalle, että ylipäänsä tiedetään, ketä perhe tietää, ketä kuuluu mukaan tähän, miksi tätä tehdään. Ja se, että on semmoinen yhteinen näkemys tai suunnitelma siitä. Ja puhuttiin siitä, että tämä arviointi, niin kuin tämä mallinnos meistä toi hyvin esiin, että arviointi ei ole koskaan semmoista puhdasta arviointia, vaan että se on aina myös sitä semmoista tilanteen äärelle pysähtymistä ja kohtaamista jo itsessään merkityksellistä. Eikä kaikilla oli yhteinen näkemys, että tämmöistä pelkkää arviointia ei koskaan pitäisi kenenkään tehdä missään. No joo, ehkä toi myös, mitä Johanna toi tuossa esiin, että se lapsesta niille lapsen kanssa pitkään työskennelleille henkilöille kertyneen tiedon ja sen hyödyntäminen, ettei kaikkea tarvitse aloittaa alusta, missä vaiheessa sitä prosessia ollaankaan tai ollaanko jo erityisen tuen tarpeessa, että sen heidän mukaan ottaminen aina tähän yhteiseen arviointiin. Joo, meidän ryhmän mielestä ensisijaista on tämä asiakaslähtöisyys ja tämä lapsen nostaminen keskiöön. Siinä sitten kuitenkin se keskustelu meni myös siihen niin, että aikuisilla täytyy olla se tietty vastuu, eli niin, että ettei se lapsi joudu ottamaan vastuuta semmoisista asioista, mitkä kuuluu aikuisille. Kohtaamisen tärkeys, eli ei niin, että pelkästään sen asiakirjatiedon pohjalta toimitaan, niin se on oleellista, ja sitten se, että pystytään myös vaikuttamaan siihen hetkeen ja siihen tilanteeseen. Sitten nämä vastentahtoiset tapaukset, eli kuitenkin on muistettava ammatillisuus ja virkavastuu ja se tiedolla johtamisen tärkeys. Eli pysähtyä siihen niin, että mitä tämä kaikki tarkoittaa tämän lapsen näkökulmasta. Meidän ryhmä korosti yhtenä näkökulmaa sitä holistista näkökulmaa lapsesta ja vanhemmista. Eli saadaan esiin niitä lapsen vahvuuksia ja toisaalta heikkouksia eri ympäristöissä. Meillä on jokaisella eri rooleja eri paikoissa. Ja tämä tuottaa sekä ammattilaisille että lapselle ja vanhemmalle laajemman kuvan siitä lapsesta ja lapsen elämäntilanteesta. Ja tämän myötä sitten, jos miettii sitä käytännön työskentelyä, niin voi siirtää niitä positiivisia asioita niihin ympäristöihin, jossa on niitä haasteita. Toivottavasti näin voi pystyy tekemään. Toisena näkökulmana, mikä tulikin jo vahvasti muillakin, niin lapsen ja vanhemman osallisuus ja vahvempi toimijuus on tosi tärkeää mahdollistaa. Ja pois päällekkäisistä arvioinneista sopii monenlaisiin ja monen tasoisiin arvioinnin tilanteisiin. Nostaa lapsen tarpeet ja oikeudet keskeisenä lähtökohtana esiin. Ja sitten toisaalta se, että lisää ammattilaisten tietoa toisistaan ja toistensa mahdollisuuksista auttaa. Eli samojen teemojen ympärillä ryhmä 5. Eli lapsen elämäntilanne keskiössä ja jokaisella toimijalla on oma näkökulma siihen. Ja tämän kokonaisvaltaisen elämäntilanteen huomioiminen ja miten joku haaste esimerkiksi vaikuttaa siihen kokonaistilanteeseen. Tilannesidonnaisuus ja keskittyminen olennaiseen, että mitä asioita nostetaan esille, ongelmakeskeisyys vai voimavarat ja ratkaisukeskeisyys. Ymmärrettävyys, yhteinen kieli asiakkaan ja ammattilaisten välillä. Ja asiakkaan ääni ensisijaisesti kuuluviin, asiantuntijoiden näkökulma taka-alalle. Kenen kuuluu olla paikalla
kuka ottaa koppia, tutustuu lapseen ja perheeseen. Mitä sovitaan, miten toimitaan jatkossa. Tärkeää asiakkaan asian eteenpäin vieminen. Ja tietoyhteisöjen käsittelyyn monitoimijaisesti, mutta avoimesti myös. Lapsi on oman elämänsä asiantuntija, miten ammattilainen tuo lapsen äänen kuuluviin ja lapsen oikeus olla lapsi. Mitä lapsen tarvitsee kuulla ja tietää, mitä tarvitsee kertoa ja selän takana puhuminen voi olla ihan ok, jos se suojelee lasta. Lapsella ei tule olla vastuuta siitä, saako perhe apua vai ei. Kuka tutustuu lapseen, jotta lapsen ääni tulee palaveriin mukaan, vaikka lapsi itse ei ole paikalla. Ja lapsi tietää, miksi on paikalla ja ketä on paikalla. Mitä palaverissa tehdään, oikea tieto lapselle ja hänen omalla kielellään. Tätä korostettiin paljon meidän keskusteluissa. Ja että se tilanne on turvallinen lapselle, kun paikalla on tuttu oma työntekijä, joka on myös valmistellut lapsen tähän tapaamiseen. Ja roolitus näyttää tässä mallissa olevan tärkeää myös siinä, että ketään verkostosta tulee paikalle. Puhuttiin ajankäytöstä, mutta myös sen tehokkuudesta, että pysähdytään oikean asian äärelle. Että paljon käytetään aikaa, mutta se voi olla sellaista aikaa, joka ei tosiasiallisesti auta asiakasta. Ja luottamuksesta keskusteltiin, eli tämmöinen ylätasolta tuleva puhe ei tuo luottamusta siihen asiakkaan ja perheen tilanteeseen. Titteli tai asiantuntijuus ei luo turvallisuutta. Lapsen on tärkeää tietää, että esimerkiksi sosiaalityöntekijä on turvallinen, inhimillinen ja oikea ihminen, että tämä esittely sosiaalityöntekijäksi ei välttämättä tuo turvaa siihen tilanteeseen. Ehkäpä tässä oli nämä meidän tiivistetysti. Ryhmällä 6 oli näitä samoja asioita, mitä on jo tässä tullut esille. Eli tiedon kumuloituvuutta pidettiin tärkeänä ja sitä, että kaikki tieto nähdään tässä yhtä tärkeänä. Myös se lasten tieto ja kokemus on yhtä arvokasta kuin kaikkien muidenkin osallistujien. Lisäksi tämä lapsen osallisuus korostui meidän keskusteluissa. Sitten myöskin tämä arvioinnin systemaattisuus. Yksi arviointi ei riitä, vaan että täytyy arvioida sitä useamman kerran siinä prosessin aikana. Ja myöskin sitä sanottamista, että millaisiin sanoihin arvioinnin pukee, että perhe ja lapsi ymmärtää, mitä ollaan tekemässä. Mutta sitten tärkeänä pidettiin myös tätä, että tämä viitekehys sitten, kun tämä malli on käytössä, niin se koskettaa koko toimintakenttää. Ja että tämän avulla on mahdollista jotenkin tulla yhdessä niin tämän arvioinnin äärelle ja ottaa huomioon niitä eri näkökulmia. Ja jälleen kerran muistutettiin sitä, että lapsen arki on jossain muualla kuin erityispalveluissa. Haluaisiko joku kommentoida tai tuoda jotakin ajatuksia vielä tähän liittyen esiin teistä täällä paikalla olijoista? Aika kattavasti on tullut kyllä tässä näitä asioita. Mutta jos ei, niin mennään tähän kysymykseen 3. Puuttuuko mallinnuksesta jotain tärkeitä näkökulmia? Mitä? Ja jos Sivi, aloitat vuorostasi täältä päästä tämän ajatusten kertomisen. Tiivistän taas, tai yritän tiivistää, täydentäkää ryhmäläiset. Eli no ensimmäisenä tuli mieleen, että tästä nyt puuttuu nämä menetelmät, konkretia. Miten me tämän teemme? Miten varmistamme vuorovaikutuksen laadun eri toimijoiden välillä? Miten rakennetaan luottamusta? Ja ylipäätänsä tätä käytännön menetelmiä kaivattiin. No, kuka on vastuutaho tässä arvioinnissa? Miten se määritellään? Entäpä mitä kaikkea tämän mallinnuksen tai tämän mallin käyttöönotto vaatii? Että se vaatii asennemuutosta,
rakenteiden uusimista ja muuta. Malli nähtiin todella hyvänä, mutta meillä on paljon töitä ennen kuin me saadaan tämä tehtyä, mutta toisaalta sitten taas ainakin tässä ryhmässä koettiin, että sellaista tahtoa tämän tyyppiselle muutokselle ja työskentelylle on kyllä olemassa ja tarvetta paljon. Ja sitten muistutettiin myös siitä, että ei aina tarvita tämmöisiä isoja monitoimijaisia tapaamisia, vaan että myös pienemmällä kokoonpanolla kokoontuminen on tärkeää. Ja vielä nostan tuon tiedon siirtymisen, että se tulisi sitten varmistaa myös tässä, kun monta toimijaa on yhdessä saman asian äärellä. Ja ryhmässä 5 kysymys 3 herätti tämmöisen niin kuin käynnistyi keskustelu yhteiskunnallisten yhteyksien pohdinnalla. Eli keskusteltiin siitä, että esimerkiksi mitä työelämän haasteet asettaa perheille tänä päivänä ja miten ammattilaiset kuitenkin työnsä kautta saa paljon tietoa perheiden elämästä ja miten tätä tietoa voisi sitten viedä eteenpäin. Puhuttiin palveluiden väliinputoajista ja sitten keskustelu kääntyi tämmöiseen termiin, että miten voitaisiin käyttää aikaa tälleen resurssiviisaasti, kun resurssiviisaus on jo otettu myönteisessä mielessä käyttöön, niin ajan ja rahan kohdentaminen järkevästi palveluissa, arvioinnissa ja ihan kaikessa. Ja puhuttiin siitä tosissaan, että kun on saatu tietoa lasten ja perheiden tarpeista, niin miten sitä tietoa viedään esimerkiksi päätöksentekoon kunnalle, maakunnalle ja valtiolle. Että mallinnosta voisi käyttää apuna niin kuin myös sen kirkastamiseen, mitä palveluita tarvitaan, että luodaan riittävän hyvää elämää. No sitten tarkennuttiin vähän tähän malliin vielä, niin vähän niin kuin tuossa edellä, että vähän sitä käytäntöä, että miten se tapahtuu, että luodaan tasa-arvoinen dialogi asiakkaan ja ammattilaisten välillä. Ja että tasa-arvoisuus ja yhteinen kieli myös niin kuin siinä ammattilaisten kesken, että moneen suuntaan. Ja sitten tästä roolituksesta, oma työntekijä ja luottohenkilön, että miten ne käytännössä sovitaan ja miten ne lähtee eteenpäin menemään siinä konkretiassa. Oman työntekijästä keskusteltiin ja ihmisen niin kuin merkityksellisyyden esiin tuomisesta tässä prosessissa. Käytiin ihan tämmöistä keskustelua siitä, että mikä vaikutus on sillä, kun ihminen kokee itsensä merkityksellisesti ja miten se lähtee viemään monta asiaa eteenpäin. Ja edelleen puhuttiin, että miten käytännöksi kääntyy se, että huomioidaan lapsen käsitys itsestään ja minäkuva, että mitä sillä tarkoitetaan ja millä keinoilla se saadaan esille, koska se ei ole helppoa myöskään psykologin tai psykiatrian keinoilla, niin miten se voisi onnistua paremmin myös sosiaalityön ympäristössä. Ja miten lapsi ymmärtää esimerkiksi sen kysymyksen, että millainen käsitys sinulla on itsestään. Ja sitten keskusteltiin vielä ammattilaisten itsearvioinnin ja reflektoinnin merkityksestä, että voisiko se olla yksi tapa niin kuin kehittyä ammattilaisena, että tässä asiassa myöskin pystyy asiakastyössä olemaan herkempi. Ryhmän elosella tosi paljon samoja, mitä on jo tullut esiin, mutta tätä ei tainnut tulla esiin, että sitä me mietittiin, että kuinka paljon se arvioinnin lopputulos on julkinen ja kelle. Eli siis kelle kaikille osapuolille se on julkinen. Niille kaikille, ketkä on osallistunut sen tuottamiseen vai joillekin osapuolille. Tätä me pohdittiin jonkin verran. Ja ylipäätänsä sitä, että miten se määritellään, että ketkä on mukana tiedon tuottajina siinä arvioinnissa. Mikä on läheisten rooli tiedon tuottajien arvioinnissa. Ja tämä sama, mikä tuli jo, että kenen sana on vahvin, että kuka vastaa arvioinnista. Työnkuvien tuo yksiköiden joustavuutta mietittiin. Ja sitten tosiaan näitä rakenteellisia ja välineellisiä menetelmällisiä seikkoja. Eli välineet, tilat, resurssit, rakenteet, menetelmät käytännössä tämän mallin toteuttamiseen, mitä ne on.
ryhmä kolmosta keskustelutti kovasti tämä viitekehys-termi, ja me mietittiin sitä, että onko se niinku realistista ajatella, että voidaan toimia yhden viitekehyksen ympärillä, vai olisiko enemmän realistista jotenkin selkeyttää niitä eri viitekehyksiä ja sitten huomioida niin, että se lapsi ja perhe tulee ymmärtää nämä eri roolit. No sitten tämä näkökulmakysymys, eli se, että painottuuko siinä jonkun näkökulma, että se on tietysti pelkona, ja se, että kuinka nimenomaan sitten se lasten ja perheiden näkökulma saadaan tarpeeksi hyvin nostettua esiin. No sitten tämä tiedon kerääminen, eli se, että kaikki tiedon kerääminen ei ole vain tiedon keräämistä, vaan se on semmoista vuorovaikutusta, josta muodostuu kokonaisuus. Ja sitten puhuttiin tästä, että kuinka pystytään välttämään sitä tietynlaista toistoa, ja sitten toisaalta turvataan se, että se tieto välittyy, että tätä saattain vaihtamista tulisi korostaa. Joo, ehkä mä kiteytän tähän nyt, mitä ei vielä ole tässä tullut. Mietittiin tätä vaikuttavuuden arviointia, tämän monitoimijaisen arviointimallin, niin kuin tavallaan, että mitä se asiakas on siitä hyötynyt, onko tullut uutta ymmärrystä, onko ollut apua niistä tukitoimista, mitä tämän arvioinnin pohjalta on sitten perheelle järjestänyt, ja sitten siitä itse arviointityöhön liittyvistä kohtaamisista. Ja ehkä edelleen se isoin mietityttävä asia on, että miten saadaan lähettyä viemään tätä nyt sinne asiakastyön käytäntöön, että yhteinen viitekehys haltuun otettavaksi niin kuin hyvin laajassa lapsiperhetoimijoiden verkostossa on haastava tehtävä, että siihen ehkä jotain työvälineitä tai tämmöistä mallia oltaisiin kaivattu. Tyhjentäviä vastauksia, ei lisättävää. Sanomaan nyt tällä kertaa tuon lausahduksen. Joo. Olisiko jotain sellaista, mitä haluaisitte vielä tuoda esiin tähän kohtaan, tähän edelliseen? Puuttuuko jotain? Vai yhdytäänkö tuohon Johannan lausahdukseen, että tyhjentävästi kerrottu? No niin, mennään tähän toiseksi viimeiseen kysymykseen, eli mitä olisi vielä huomioitava eri asiakasryhmien näkökulmasta? Aloitetaanko me vaikka Marjasta nyt sitten? No mä en tiedä, vastaako tämä nyt ihan tähän kysymykseen, että onko mallinnos ottanut tavallaan eri asiakasryhmiä sillä tavalla laajemmin ylipäänsä huomioon, mutta me käytiin semmoista hyvin antoisaa ja mielenkiintoista keskustelua tästä monikulttuuristen ja eri kulttuuritaustoista tulevien perheiden parissa tehtävästä arviointityöstä ja siitä, kuinka se on tavallaan sitten siellä käytännön arjessa myöskin, kun se työ on niin erilaista kuin sitten mihin on ehkä kantaväestön perheiden kanssa totuttu, niin on ollut myöskin vähän pakko avata niitä omia katsantokantoja ja laajentaa niitä lähtökohtia sille arviointityölle ja vähän niin kuin tarkastella myöskin sitten ja reflektoida sitä itseään, että se on ollut hyvin avaavaa tähän vaan tämmöisenä huomiona keskustelusta. Joo, näistä väliinputoajista puhuttiin. Esimerkkinä tuli tämä vammaisten lasten näkökulma ja se, että kuka ottaa kopin heistä, jotka eivät ikään kuin kuulu kenellekään. Sitten tämä päämäärä, sen tulisi olla kuitenkin tärkeintä, ei se malli sinällään. Ja tämä ehkä juonti siitä keskustelusta niin, että kun alettiin miettimään, että missä kaikkialla tätä arviointia tehdään ja kuka se koollekutsuja on, että se malli ei saisi liikaa rajata sitä työskentelyä. Että se päämäärä tulisi kuitenkin olla kaikilla mielessä. Sitten tämä esteettömyys, siitä puhuttiin, eli että kuinka vaikutat palveluun. Jos et pysty itse siitä tuomaan julki tarpeeksi hyvällä tavalla, eli jääkö niin kuin tulkinnat esimerkiksi elämään tosina. No sitten tätä keskusteltiin näitä, että suljetaanko me nämä keissit liian aikaisin, se oli yksi tämmöinen, mistä käytiin myös keskustelua. No aika paljon samoja meillä jälleen, että mietittiin myös tavallaan niitä kohtaamisen taitoja ja välineitä, että mikä mahdollistaa just sen, että
esimerkiksi se pieni lapsi tai erityistarpeinen lapsi tai aikuinen saa sen toimijuuden ja saa sen osallisuuden kokemuksen tässä arvioinnissa. Tai vaikka se keskittymispulmainen lapsi tai vanhempi, että miten sitä lavennetaan, sitä kohtaamisen taitoa ja niitä välineitä, jotka mahdollistaa kohdata ne erilaiset ihmiset, sanotaan näin, on ne sitten vammaisia, mistä sinä puhuit, tai ketä vaan. Sitten mietittiin just sitä päämäärääkin, että miten tuotetaan sitä auttavaa arviointia eri asiakasryhmille. No niin, ryhmä 5 otti tässä kohtaa tämmöisen vähän eri näkökulman ja tämä kääntyi absurdiksi kysymykseksi, ja että miten huomioida eri asiakasryhmät, koska ajatus on se, että pyritään pois tämmöisestä segmentoinnista ja tavoite olisi päästä tällaisiin yhteisiin asiakkuuksiin ja asiakassuunnitelmiin, niin me tehtiin tälleen tiiviisti tämän kysymyksen osalta, että tämä ei ole oleellinen kysymys. No, ryhmässä 6 todettiin, että ehkä läheisverkosto voisi vielä tulla huomioiduksi paremmin tässä mallissa. Ikätasoisuudesta tai iästä keskusteltiin ja sen huomioinnista noin niin kuin yleisesti. Ja siitä, mitä tässä onkin tullut jo, että kaikki ei, vanhemmat ja lapset eivät halua tai pysty keskustelemaan asioista, että tarvitaan niitä muita menetelmiä, keinoja käyttöön. Mutta muilta osin. Onko Johannalla jotain? No, sanon me nyt yhden tähän. Ihan ylipäänsä mietittiin asiakasnäkökulmaa kokonaisuudessaan tämän kysymyksen tai tämänkin kysymyksen kohdalla, niin jotenkin sitä pohdittiin, ei ehkä suoranaisesti liity tähän, mutta ylipäänsä tähän sen nyt kirjasin, että miten saataisiin niitä, mitä Mareenakin toi esille, että niitä onnistuneita kokemuksia nimenomaan asiakkailta, että milloin he on onnistunut tai heidän näkökulmastaan on onnistunut arviointi tehty, ja sitten ei pelkästään asiakkaiden näkökulmasta, vaan myös niin kuin työntekijöiden näkökulmasta, että miten niitä saataisiin kerättyä sitten tähän myös. Kiitos. Mut sitten tähän viimeiseen ja ehkä näin paikallisesti ajateltuna tärkeimpään kysymykseen, että miten sitten jatkossa, miten toimintamalli voitaisiin ottaa käytäntöön, mitä se edellyttää ja tuliko jotain sellaisia asioita, että mitä ollaan jo tekemässä ja mitä pitäisi jatkaa. No, joo, tämä herätti meillä paljon keskustelua siitä, että ylipäänsä meillä on jo paljon semmoisia toimivia malleja täällä käytössä, että niistä pitäisi saada jotenkin tai tämmöisiä ihan menetelmiä, niin kuin esimerkiksi saranatyöskentelymenetelmä, ja kunnissa on erilaisia tapoja ollut organisoida tämmöistä yhteistä arviointia. Että meidän palvelurakenteet vaihtelee täällä Keski-Suomessakin kovasti, ja toisaalla sitten se arviointi on jotenkin ketterämpää kuin sitten toisissa organisaatioissa. Että myöskin ehkä sitten se, että tästä me tarvittaisiin jotenkin tällaista maakunnallista näkemystä ja semmoisia sopimuksia tämmöisestä ja tahtotilaa tällaisen yhteisen monitoimiaisen arviointimallin ja viitekehyksen käyttöönotosta. Ja sitä varten me tarvittaisiin tällaisia yhteisiä koulutuksia, esimerkiksi työnohjauksia tai kehittämispäiviä, jossa me saadaan tätä keskustelua aikaiseksi. Ja sitten yksi huomio, mikä tuli esiin, jos puhutaan näistä palvelurakenteista, että tavallaan pitäisi olla myöskin sitten semmoinen riittävä varhaisen tuen palveluvalikko olemassa. Ja myöskin ehkä sitten semmoista jotenkin koordinoidumpaa, puhuttiin sosiaalihuoltolain mukaisista palveluista, perhesosiaalityöstä, kuka voisi sitten ottaa koppia näistä perheistä yhdessä sen vaikka päivähoidon tai muiden tahojen kanssa, kenellä ei kuitenkaan ole vielä tämmöistä erityispalveluiden tuen tarvetta.
Ja ehkä mä annan Petrille puheenvuoron, ennen kuin meiltä loppuu aika. Joo. Miten malli voidaan ottaa käyttöön, niin tässähän voi niin kuin pilke silmäkulmassa vaikka vastata, että mielenkiinnolla ja innokkaasti ja toiveikkaasti. Ja mutta ehkä niin kuin jos sitten hiukan tämmöinen asiallisempi vastaus, niin ryhmämme keskusteli, että sitä yhdessä tekemistä, niin sitähän koko ajan tehdään ja totta kai niin kuin jatkossakin tehdään. Ja sitten ylipäätään, että kyllähän tähän niin kuin toimintakulttuurin muutokseen tähän liittyy ja se, että meidän varmaan kaikkien pitää niin kuin tarkastella uudestaan tätä meidän omaa työtä ja sitten ehkä vähän uudella tavalla sitä oppia tekemään, mutta myös sitten sitä uudenlaista ajattelua ja ehkä se sitoutuminen sitten myös tulee sen kautta tähän malliin. Sitten semmoinen ihan konkreettinen tähän tämmöisen, mietittiin tätä palastelua, että onko tämä ehkä kuitenkin semmoinen aika iso laaja, että mitä tämä edellyttää, niin pitääkö sitä sitten kuitenkin siinä työskentelyssä jotenkin tuoda sitä semmoista tietynlaista inhimillisyyttä tähän toimintaan sillä tavalla, että tätä työskentelyä palastellaan. Me mietittiin lisäksi jouston tarvetta työnkuviin ja yksiköiden väliseen yhteistyöhön ylipäätänsä, siis yhteistyötä eri tahojen, eri kuntien välillä, mutta myös saman kunnan sisällä eri yksiköiden, ja johdon tietoisuutta ja sitoutumista sen mallin toteuttamiseen silloin, kun siihen lähdetään. Sitten nämä olisi ehkä voinut olla edellisiinkin kysymyksiin vastauksia, mutta mietittiin myös, että mitä seuraa tämän arvioinnin jälkeen. Että tuottaako se arviointi enemmän vai vähemmän vai uudenlaista palvelun tarvetta sille asiakkaalle. Ja sitten mietittiin edelleen niitä rakenteita ja välineitä, eli käytäntölapsia, asiakaslähtöisiä rakenteita tämän mallin toteuttamiseen. Eli myös vähän pilke silmäkulmassa, että esitelläänkö se kolmiohäkkyrä lapselle, mitä katsottiin tuossa aamupäivällä, vaan joku vähän lapsilähtöisempi kuva. Meillä keskusteltiin edellytyksistä mallin käyttöönottamisesta muun muassa siitä, että tarvittaisiin tämmöinen valtakunnallinen tukirakenne sen käyttöönotolle, että tukea, miten autetaan maakuntia mallin käyttöönotossa. Että tarvitaan yhteensovittavaa johtamista tämän arvioinnin käytön läpiviemiseen ja edellyttää pois sektoriajattelusta. Ja Keski-Suomessa voidaan tehdä hyvä mallinnus ja pilotointi ja mahdollisuus viedä myöskin valtakunnalliseksi malliksi. Ja itseajattelu on sallittua myös Keski-Suomessa. Ja mikä on ehdoton edellytys mallin eteenpäin viemisessä, niin asiakkaat mukaan kehittämään. Ja tähän tarvitaan edelleen ammattilaisten asennemuutosta. Sitten käytiin keskustelua perhekeskuksesta muun muassa, että ei pelkkiä sähköisiä verkostoja, vaan että tarvitaan tämmöisiä fyysisiä paikkoja, mihin ihan konkreettisesti voisi mennä. Ja vähän tuohon edelliseen viitaten, niin tämän mallin käytöstä, että voisiko sitä kääntää myöskin siihen lapsen kanssa tehtävään työhön, eli kääntää myöskin lapsen kielelle, että voisiko siinä työskentelyssä mallinnuksesta olla apua. Ja sitten tuli tällainen kommentti, joka ei välttämättä ihan tähän kohtaan liity, mutta sanon sen tässä kohdassa, että lastensuojelun asiakkaat ovat tulevaisuuden äitejä ja isiä, ja mielikuva lastensuojelusta ja perhetyöstä tulee olla myönteinen, jotta apua uskaltaa hakea tarvittaessa myös jatkossa, kun itse on vanhempi. Ei oikeastaan lisättävää tähän. Että ihan nämä samat jutut, yhteistyötä tehdään, mutta että tämän yhteisen viitekehyksen vahvistamista tarvitaan. Toimijoiden tunnettava toistensa työtä on edellytyksenä, mutta sitten vielä se, että riittävästi resursseja on oltava aika ja mahdollisuus kehittää nyt yhdessä tätä työtä, että me voitaisiin ylipäänsä ottaa tämä tai näitä muita yhteisiä malleja maakunnassa käyttöön. Meillä paljon puhuttiin samaa, mitä tässä on tullutkin, mutta ehkä sellaisen haluaisin vielä nostaa konkreettisesti, että jotenkin mietittiin, että miten me voitaisiin niin kuin työntekijöinä ihan pienin askelin viedä tätä asiaa eteenpäin siinä mielessä, että aina voisi asiakkaalta kysyä, että kokiko hän tulleensa autetuksi, oliko palaverista esimerkiksi hyötyä,
tai sitten lopussa kysyä palautetta, että minkälainen se arviointi oli lapsen, nuoren, vanhemman näkökulmasta, että työntekijöinä myös uskaltaisi asettua siihen, että nyt annetaan mulle palautetta mun työstä ja on valmius kehittyä myös ja kehittää niitä omia työskentelytapoja sitten eteenpäin. Ja sitten mietittiin ihan sellaista pilotointia, että miten niin kuin jatkossa oikeasti lähtisi kokeilemaan jotain uudenlaista tapaa työskennellä, uudenlaista tapaa ottaa verkostoja mukaan ja tehdä monitoimijaista arviointia, niin sellaisia käytiin. Ja jotenkin ajattelen tätä, niin kuin, että mitä kaikkea tässä nyt tämän viimeisen kysymyksen aikana on noussut ja niitä toiveita ja sitä pyydetty sitä tai haettu sitä tahtotilaa jotenkin näiden asioiden eteenpäin viemiseksi, että ollaan kovasti pohdittu sitä, että miten tästä jatketaan, että päivä on ollut tosi hyvä lähtölaukaus ja ollaan kokoonnuttu monelta eri taholta tänne asiaa miettimään ja toiveissa on, että tämä kehittämistyö jatkuu. Ja niin kuin Maria sanoi tuossa päivän alussa, että tämä monitoimijaisen arvioinnin kehittäminen on yksi niistä isoimmista tavoitteista Keski-Suomessa nyt tässä lasten ja perheiden palveluiden, erityis- ja vaativan tason palveluiden kehittämisessä. Et laitetaan tosiaan sitä päivästä sitä arviointipyyntöä teille, mutta siinä mukana laitetaan myöskin kutsua sitten siihen seuraavaan tilaisuuteen, että missä näitä asioita jatketaan. Että ehdottomasti tämän asian ääressä tullaan jatkamaan ja mahdollisimman pian mietitään sitä seuraavaa työkokouspäivää, että miten me konkreettisesti lähdetään tästä nyt etenemään. Että semmoinen lupaus nyt tässä myöskin tämän KS-Lape-hankkeen toimesta sitten. Tulisiko teillä ajatuksia vielä näihin ryhmätöihin liittyen? Tai haluaisitteko THL:n edustajat jotenkin kommentoida, että miltä tämä on kuulostanut tämä Keski-Suomen ryhmätyöskentely tämän mallinnusasian tiimoilta. Nakitan teille vielä vähän puheenvuoroa tähän. No tietenkin siis kuulostaa siltä, että on niin kuin löydetty tästä mallinnuksesta tosi paljon semmoista niin kuin tärkeää ja sellaista, mihin ihmiset jo valmiiksi haluaisi sitoutua. Ja tosi ymmärrettävää on myös jotenkin se, jotenkin kysymys, että no miten tästä eteenpäin. Ja tosiaan tässä mallinnuksessahan ei vielä ole mitään ikään kuin menetelmäsuosituksia esimerkiksi, ja sitten jotenkin se ajatus tästä tämmöisenä ikään kuin liittymisalustana, johon voisi sitten kytkeä näitä erilaisia jo olemassa olevia hyviä menetelmiä eri niin kuin niille ulottuvuuksille, niin se on varmaan sitä seuraavaa haastetta, ja sitten mä ymmärrän tosi hyvin myös tuon tarpeen sille, että joku vahva tukirakenne sekä maakunnallisesti että ehkä valtakunnallisesti niin kuin tällaisen yhteisen toimintamallin käyttöönotolle ja juurruttamiselle ja levittämiselle, niin tällaisia nyt tulee tässä niin kuin mieleen. Kiitokset. Ja varmasti tullaan jatkossa hyödyntämään myöskin sitä, että mitä muissa maakunnissa tapahtuu tämän asian tiimoilta, ja se on se varmaan se tuki tällä hetkellä sitten myöskin näiden yhteiskehittämispäivien kautta, että saadaan, että se tieto kumuloituu myöskin sitten sitä kautta, saadaan kuulla kokemuksia ja ajatuksia muualtakin kuin täältä Keski-Suomesta. Mutta mä kiitän ryhmän puheenjohtajia ja edustajia. Kiitos. Kiitos teille. Ja siirrytään vielä sitten seuraavaan päivän viimeiseen puheenvuoroon, eli sosiaalineuvos Marjo Malja, ole hyvä.